Puhutaan ensin lyhyesti Suomi-näkökulmasta. Kirjoititte tuoreeltaan Facebookissa, että amerikkalainen ratsuväki ei meitä tule pelastamaan hädän hetkellä laajamittaisessa eurooppalaisessa sodassa. Mikä siis on tämän paljon puhutun Suomi-Yhdysvallat-yhteistyön merkitys? Se on tärkeää. Esimerkiksi huoltovarmuus on tärkeää Suomelle. Ja me olemme ostaneet Yhdysvalloista puolustusjärjestelmiä, jotka on niitä huolta täytyy varmistaa. Ja tämmöinen sektori turvallisuus tai huoltovarmuuteen, varmasti tiedustelutietoon, tilannekuvaan liittyvä yhteistyö on tavattoman viisasta toimintaa Suomen näkökulmasta, kun meidän Venäjä-suhde on joutunut tämmöiseen pysyväluontoiseen häiriötilanteeseen ja se ei ole kauhean helposti manageroitavissa, niin silloin se yhteistyö kohdistuu, mitä me voidaan tehdä, niin länteen ja Yhdysvallat tietysti globaalina suurvaltana on hyvin tärkeässä roolissa, kun puhutaan Euroopan turvallisuudesta. Mutta ratsuväki ei tule meitä pelastamaan, liian naivi ei saa siis. Joo, ei, se asiat ei tapahdu niin kuin elokuvissa, eli maailma on rosoinen ja siellä tapahtuu kauheita asioita, eli kyllä Suomen niemellä kannattaa siihen varautua, että itse osaamme täällä asiat hoitaa ja niin me olemme aina tehneet ja meidän historiallinen muisti, geneettinen muisti tässä suhteessa on hyvin syvä. Ei meillä varmasti ole niin kuin liikaa toiveajattelua sen puolesta, että joku täällä meidät pelastaisi hädän hetkellä. Ihmiset on mobilisoituneita, ihmiset ovat rauhallisia ja päättäväisiä. Se on tärkeintä, että olemme arjessa kestävästi mukana ja keskitymme muihinkin asioihin kuin pelkästään sodan seuraamiseen jatkuvasti. Suomi pysyy pystyssä sillä, että me toimimme arjessa ja Suomi pysyy myös suojassa näin tehdä. Tuossa äsken uutisissa kuultiin, että Itä-Suomessa lentokentillä on nähty tällaista GPS-häirintää. Voiko tämä liittyä jollain lailla nyt näihin maailmanpoliittisiin tapahtumiin? Se tapahtui Baltiassa tuossa toissa päivänä ja eilen, eli kyllä sillä voi olla siihen kytkös. Emme tiedä, mutta totta kai kun on suurimittainen sota käynnissä Euroopassa, niin sodan häntä pyyhkii vähän arvaamattomillakin tavoilla myös Suomeen ja Suomenlahdella ja Itämerellä. Se on päivänselvää, että näin käy, kun on kyseessä kuitenkin hyvin laaja operaatio ja Venäjä on hyvin valmistautunut tähän heidän mittavaan operaationsa. Tuo mainitsemasi Baltiassa tapahtunut häirintä, oliko se aivan vastaavaa kuin nyt, mitä Suomessa näin? No se on juuri tämän tyylistä ja mehän koimme tätä myös pari vuotta sitten pohjoisessa Suomessa. Eli sotilaallisen toiminnan yhteydessä ja sotilaallisen harjoittelun yhteydessä tätä on nähty aikaisemminkin. En tiedä täsmälleen, mistä tämä johtuu, mutta totta kai tilanne ja konteksti, missä asiat tapahtuu, antaa niille merkityksen näille tapahtumille. Mutta onko se jotain signaalia Suomelle vai onko se sitten jotain ihan muuta tavallaan oheisseurausta siitä laajamittaisesta sotilaallisesta operaatiosta ja siihen liittyvästä esimerkiksi salaamisesta, joukkojen siirroista ja tämän kaltaista toiminnasta. Sitä on vaikea sanoa. Nämä asiat on aika luotaamattomia. Ei kannata hirvittävästi niin kuin pelästyä tällaisia tietoja. Kannattaa vaan päättäväisesti keskittyä asioihin tietäen, mitä Euroopassa tällä hetkellä on tekeillä. Mutta joku saattoi kyllä pelästyä, kun kirjoitit ihan hiljattain, että varteenotettava skenaario on, että Venäjän aseellinen painostus kohdistuu Suomeen muutaman vuoden sisällä. Mitä tällä aseellisella painostuksella tarkoitat? Se voi tarkoittaa siis monta asiaa, painostus ylipäätään. Venäjähän on suoraan esimerkiksi, jos Suomi tekee itsenäisiä puolustuspoliittisia ratkaisuja, on suoraan uhannut sotilaallisilla seurauksilla. Eihän sen tarvitse nyt sitten muuta kuin katsoa, että mitä Ukrainassa tapahtuu. Niin täytyy ottaa hyvin vakavasti se Venäjän viesti. Se, mikä Venäjän kyvykkyys tähän on toinen asia. Mutta sota on irrationaalinen prosessi, kun se lähtee liikkeelle. Se aukaistaan paljon Pandoran bokseja ja se on sellainen iso pyöre, joka siellä ytimessään koko ajan niin kuin väkivaltaistuu. Sitten tulee intensiivisempi siellä Ukrainassa ja samalla se niin kuin levittyy helposti. Siihen liittyy niin kuin uusia valtioita. Valko-Venäjähän on siihen imastu mukaan jo. Puolan raja on tämmöinen niin kuin hyvin sensitiivinen kohta kartalla, jota kannattaa katsella. Me tiedämme Euroopan historiasta, mitä sota tarkoittaa.
ja sota on leviävä. Me siinä erehdyimme vähän, kun me mietimme, että tämä oli rationaalinen tämä Putinin peli Ukrainan suhteen. Ja moni sanoi, että sota tavallaan on hyvin epätodennäköinen, koska kukaan ei nähnyt siinä mitään järkeä. Nyt nämä mallit pitäisi ehkä niin kuin hylätä ja vähän siirtyä enemmän ymmärtämään siis sitä niin kuin sotaa itse ilmiönä ja siihen liittyviä niin kuin leviämisriskejä. Siitä puhuin, mutta en tarkoita sitä, että ihmisten kannattaa sitä häirintyä. Suomi on suojassa, koska me pidämme sen suojassa, piste. Ja kannattaa keskittyä arjen hoitamiseen, koska se arki pitää meidän pyörät pyörimässä. Näinhän se on. Mutta jos puhutaan tuosta Ukrainan tilanteesta, niin maallikko yrittää tulkita uutisfiidiä, näitä uutisia, joita sieltä tulee ja näkee siellä kenties toivon pilkahduksiakin. Mitä tarkoitan näillä uutisilla, niin esimerkiksi sitä, että nyt Ukraina kertoo joku sen venäläiskenraalien kuolleen. On puhuttu siitä, että kuinka kova on maanpuolustustahto venäläissotilailla, jotka Ukrainassa tällä hetkellä ovat. Mikä on sinun tilannekuvasi tuosta sodasta? Onko se niin, että se tulee vaan raistumaan? Se on hyvin lohduton ja totta kai siis ne näkymät, mitä siellä Itä-Ukrainan kaupungeissa on, nehän muistuttaa hyvin paljon Syyrian romahduksen näkymiä syyrialaisista kaupungeista. Eli siis sota on raakaa, se on väkivaltaista ja se on summittaista se väkivallan käyttö siellä tällä hetkellä. Se kohdistuu siviileihin ja viidakon lait tavallaan on voimassa. Onneksi vielä siis niin kuin esimerkiksi suurvaltasuhteissa on tietyt tällaiset toimintamenetelmät on olemassa niin kuin Yhdysvaltojen ja Venäjän välillä käytäntöjä, jotka estää siis sitä, että tämmöisen suurvaltakonfliktiin ajauduttaisiin. Se on niin kuin epätodennäköistä. Mutta sota niin kuin päästessään liikkeelle on hyvin pelottava ilmiö ja tätä kautta meidän pitää kaikki panokset laittaa siihen, että sota saadaan rajattua. Ja se on ikävä kyllä ukrainalaisten kontolla aika paljon siellä nyt se taistelu. Vääjäämättä tietenkin Venäjä pääsee siis niskan päälle. Mutta siis mitään suurta niin kuin salamasotaa ja tämmöistä massiivista voimannäyttöä Ukrainasta ei tullut, vaan meillä jää mielikuva heikosta Venäjästä, vaikka se Ukrainan pystyisikin nujertamaan. Niin tässä kun on puhuttu, tänään on uutisoitu myös sitä, että Venäjän sotakassa olisi kavallettu ja käytetty luksusjahtien ostamiseen ja kaikki tällaiset, niin ne eivät siis tarkoita sitä, että Venäjä olisi heikentymässä. Pakoterintama on ollut yhtenäinen ja laaja, mutta ne eivät siis heikennä tätä Venäjän. Kyllä ne heikentää siis tämä geoekonominen ase, mikä on suunnattu Venäjään, pakotteet. Periaatteessa Venäjän kauppasaarto niin tietenkin romahduttaa Venäjän taloutta. Mutta siis se Venäjän kunnia saattaa olla Putinille tärkeämpi kuin Venäjän talous. Ikävä kyllä näin, koska tavallisen venäläisen näkökulmasta Venäjän tulevaisuutta pommitetaan tällä hetkellä Ukrainassa. Ja toivottavasti ajautuu siis sellaiseen tilanteeseen, jossa niin kuin saadaan Venäjän johtoon niin kuin järkeä enemmän ja malttia enemmän. Toivottavasti niin kuin me emme näe tätä irrationaalista sodan eskalaatiota ja sen eteen kannattaa tehdä kaikki ponnistukset Suomessa. Varautua asioihin, myös niihin huonoihin skenaarioihin. Itse olen siis inhorealisti ja luen asioita niin kuin ne on. Ja uskon, että suomalaiset ei tarvitse rauhoittavia lääkkeitä tässä tilanteessa, vaan niin kuin realiteettien tajua ja kykyä niin kuin ymmärtää, mitä ylipäätään on tapahtumassa. Ja tämä pitää myös Suomea turvassa, että me nyt viimein havahdumme, kun me 2014 emme siihen havahtuneet, niin siihen, mitä oikeasti Euroopassa on tapahtumassa ja mitä meidän itäinen naapuri on aikonut.